Näin kaikki. Tänään mä kävin tuolla Kurpitsapuistossa ja käytiin myöskin ei kaupassa, vaan kahvilakauppa. Niin, ekaksi me ostettiin tämmönen, missä on kissoja kuvia, en nyt muista mikä tän nimi on. Ja tää on siis kokonaan heijastinta. Sitten täällä, niin ekaksi mä halusin tämmösen. Tää on tommonen styroksipallo. Se lensi sinne, okei. Sä tuut takas. Kiva. No se tuli takas. Ne puhuu vieläkin siellä, mutta niin vois. Niin, tommonen styroksipallo, että mä voin piirtää sillä jotain kasvoja. Sitten, no tietystikin mun puhelin. Sitten tämmösiä. En tiedä mitä näitä tehdään. Mä tulen sit seuraavassa videossa heti tämän videon jälkeen niin testaamaan näitä, koska ne näyttää tosi kivoilla. Sitten vielä tämmöiset heijastimet, tästä klipsiheijastimet. Joo. No. Ei enää mitään muuta. Mutta tässä on vielä aika paljon aikaa. Niin ehkä mä koitan näitä. Mä avaan kaksi nää.